Nämä hyönteiset tuli siitä, että mua on aina ärsyttänyt se, että ihmisillä suhtautuminen hyönteisiin on vähän semmoinen, että hyi yök, mikä ötökkä, läps, tapaa se, läps. Niistä ei oikeastaan tiedetä paljon mitään, kun ne on niin pieniä. Ne on niin kiehtovia, niiden elämä on kiehtova ja ne on muodoiltaan mielenkiintoisia. Niillä on värit on aivan järjettömän komeita, kun tarkemmin katsoo. Tämä olisi ollut kyllä kiva pistää ehkä vähän alaspäin. Tässä on mun suosikkiötökkä. Tämä on pohjan sirvikäs. No, löysin pitkän etsimisen jälkeen sellaisen superekologisen materiaalin, tai niin mä ainakin ajattelen tai kuvittelen, kuin Woodcast. Eli se on kehitetty semmoinen ekologinen kipsimateriaali ortooseihin. Mä lämmitän sitä kuuma ilmapuhaltimella, leikkaan sopivan kokoisia paloja ja muotoilen nopeasti. Sitten jos menee pieleen, lämmitän uudelleen ja muotoilen uudestaan. Ja sitten on maalannut ne. Tosi kätevä. Aivan älyttömän kätevä materiaali. Ja nyt näkee, että miten se kestää sitten täällä ulkotiloissa. Että ylipäänsä se, että on ruvennut taiteilijaksi, niin se on semmoinen vähän niin kuin pakkomielle. Että mähän yritin olla jotain muuta. Siis ensin luin niin kuin tutkijaksi sitten Bilsalla. Mutta kyllä se on vaan semmoinen pakko. Se on varmaan semmoinen, kun on niin kuin oma tapa jäsentää maailmaa, on, se sopii tähän kuvataiteen tekemiseen jotenkin. Ja sitten, mitä aina tekee, niin ne on niitä asioita, mistä tykkää mun mielestä. Tai mitä ajattelee, että ei eti ikinä mitään aiheita. Vaan että se tulee siitä, mitä koko aika käsittelee, niin ne sitten muuntuu kuvataiteeksi tavalla tai toisella.